tasa-arvoinen työelämä totta vai tarua, Veronika Honkasalo? No ei se todellakaan ole totta. Mä taisin siihen vaalikoneeseenkin vastata, että täysin eri mieltä. Että siellä on monia kysymyksiä, palkkaa epätasa-arvo, mutta myös sitten niin kuin naisten eteneminen johtotehtäviin monella alalla. Ja sitten tietenkin tämmöiset niin kuin häirintään ja syrjintään liittyvät kysymykset. No Tere Sammalahti, taas tämän samaisen Duunitorin vaalikoneen mukaan olet sitä mieltä, että sukupuolten välinen palkkatasa-arvo toteutuu erittäin hyvin. Veronika ei nyt ihan ollut samoilla linjoilla. No tämä ei ole varsinaisesti mielipidekysymys, vaan asiasta on runsaasti tutkimusdataa. Ja loppujen lopuksi, kun tienestit normeerataan tehtyjen tuntien erilaisten siis työelämään liittyvien ja palkkaan liittyvien muuttujien suhteessa, niin se on aika lailla muutaman prosenttiyksikön sisällä se heilahtelu. Että todellisuudessa tämä mantra naisen eurosta, niin se perustuu tämmöiseen niin kuin sukupuoliryhmien tai siis demografien väliseen vertailuun, jossa ei oteta mitään muuttujia huomioon, mikä on tietysti täysin väärä tapa tilastotieteellisesti tarkastella näitä asioita. Nopea kierros. Pitäisikö organisaatioissa olla sukupuolikiintiöt? Veronika. Siis riippuu mistä organisaatiosta puhutaan, mutta nyt kunnallistasolla esimerkiksi päätöksenteossa se on ihan ehdoton edellytys sille, että tasa-arvo toteutuu. Ja kyllä mun Helsingissä mielestä, se on miesten turva. Niin se on miesten turva Helsingissä. Että kyllä ehdottomasti on sukupuolikiintiöiden kannalla ja mun mielestä hyvin voisi kokeilla myös valiokunnissa, että kannatan kyllä. No kyllä se pitää mennä osaamisen perusteella. Sehän riippuu, miten kansalaiset valitsevat eduskuntaa. Että jos siellä on 70% vaikka naisia, niin vähän vaikea sitten, että miten ne valiokunnat saadaan enää täyteen. Että pitäisikö sinne laittaa joku mies, joka on kiinnostunut siitä aiheesta ollenkaan. Yhtä hyvin me voitaisiin tehdä kiintiötä korvan nipukallisille ja ruskea vaaleihiuksisille ja näin päin pois. Että sukupuoli on vain yksi muuttuja ja miehet ei tarvitse Helsingissä mitään kiintiötä eikä tarvitse naisetkaan. Että kaikki menköön pätevyyden perusteella. No, en ehkä kannata semmoista laajaa, jossa luodaan niin kuin valtion tasolta jäykkiä rakenteita, mutta esimerkiksi niin kuin Helsingissä on nämä luottamuspaikkajaot päätetty niin, että kohdellaan tasavertoisesti. Se on kuntalaissa. Niin se on mielestäni ihan kannatettava. Tietenkin laajamittaisesti niin on vaikea vastata, että pitäisi kiintiötä sinne sun tänne laittaa, mutta yksittäisissä, esimerkiksi just täällä kunnallisessa luottamustoimissa, niin mun mielestä se on ollut hyvä asia, koska hirvittävän helposti meillä on se rakenne, että on tämmöiset niin sanotut kovat alat, joihin miehet suuntautuu, ja sitten puhutaan niin sanotusta pehmeistä alasta, opetuksesta ja sosiaali- ja terveydenhuollosta, johon naiset suuntautuu. Ja se ei aina automaattisesti mene edes osaamiseen eikä kiinnostuksen mukaan, vaan jotenkin ohjaudutaan sinne tietyille sektoreille. Ja mun mielestä tätä on hyvä rikkoa. Kiista työntekijän irtisanomisesta ajoi AY-liikkeen ja hallituksen pahasti törmäyskurssille viime syksynä. Tere Sammalahti, Duunitorin vaalikoneen mukaan olet sitä mieltä, että työntekijöiden palkkaaminen on valtava riski yrittäjälle ja irtisanominen jopa firman kaatumiseen johtava riski. Vähän tarkempaa perustelua. No sitä se hyvin yksiselitteisesti on, varsinkin jos puhutaan pienistä yrityksistä. En mä tiedä, että täytyykö tätä nyt ääneen enää sanoa, mutta työllistämisen sivukulut, juurikin nämä työehtosopimuksiin kytkeytyvät oikeudet erilaisiin vapaisiin ja erilaiset työllistymiseen liittyvät edut, ne on kuitenkin jonkun maksettava ja varsinkin se ensimmäinen ja toinen työntekijä, niin ne on todella valtavia riskejä yrittää. No onko näin muiden mielestä, että Suomessa työntekijän irtisanominen on jotenkin kamalan vaikeaa? No en pysty kyllä tätä allekirjoittamaan ja tässä on nimenomaan kyse siitä, että halutaanko me luoda eriarvoiset vai tasa-arvoiset työmarkkinat? No sanoisin tällä tavalla, että mun mielestä olisi hyvä, siis meidän kanta on se, että paikallista sopimusta pitää lisätä, mutta mun mielestä olisi hyvä, että me katsottaisiin, siinä voisi katsoa erilaisia yrityskokoja. Että jos mä mietin jotain PK-yritystä, niin jos sitä esimerkiksi uhkaa taloudellinen konkurssi tai menee tosi huonosti, että voisi vaikka sopia henkilöiden kanssa siitä, että nyt saadaan vaikka joku tietty aika pienempää liksaa, että se PK-yritys ei mene konkurssiin, sitten taas hyvin aikoina sitä voisi nostaa, koska sitten taas toinen vaihtoehto on konkurssi tai lomautus, että siihenhän on aina työnantaja mahdollista, että pienten yritysten kohdalla tämä on tosi vaikea kysymys, koska siihen tulee aina se, että ei sitä aleta käyttää hyväkseen. Mä haluaisin kysyä teiltä kaikilta rakkaat kanssakeskustelijat, että mikä se niin äärimmäisen vaikea asia on siinä, että jos meillä on vaihtoehtona joko se, että porukka saa kenkää tai firma menee konkurssiin tai sitten sovitaan paikallisesti hetkellisestä työehtojen heikentämisestä, niin mikä tässä on vaikea tässä yhtälössä?
kun mä en keksi. No mä ainakin just niin kuin mä yritin äsken tuossa omassa puheenvuorossani sanoa, että se voi säädellä niin kuin erikokoisiin yrityksiin. Se on esimerkiksi vaikeeta. Että miten sitten, no, niin tota, no ei nää aina välttämättä perustuslaillisesti ja muuten esimerkiksi jos ajatellaan... Eikö perustuslaki koske, eikö siellä puhuta yhdenvertaisuudesta, joten miksi me ruvettaisiin firman koon kyllä sillä mun mielestä on merkitystä, koska jos kyllä yrityksen kantokyky on erityyppinen kuin PK-yrityksillä kuin suurilla yrityksillä.